Morjesta. Ajattelin tehdä nyt pienen videon. Tämä tulee tosiaan YouTubeen ja Tokentubeen tämä video. Ja on ollut paljon keskustelua nyt, kun laitoin sen videon, missä olin kuvaamassa perussuomalaisia ja kuntavaaliehdokkaita, millä oli maskit päässä ja tällainen. Itsehän en nyt käytä maskia. En muutenkaan pysty, hengitysongelmia on. Ja en aio rokotetta ottaa ja tällainen. Näin, mutta mulla on ihan silleen sama, jos joku käyttää maskia, niin ei se multa pois ole. Jokaisen oma valinta. En mä rupee niinku tuputtaa, että älä käytä maskia, älä käytä. Näin. Tai älä ota rokotetta, älä ota. Niin en mä oo silleen, mä ajattelin, että mulla on ihan sama, että joo, ihmiset tekee mitä haluu. En mä rupee ressaantumaan siitä asiasta. On tässä omat muutkin ressit, niin kannattaa itse ottaa nyt vaan rennosti. Näin, niin. Mutta sitten, no Tokentubessa nyt taisi tulla aika paljon sitä, että kun älkää äänestäkö, jos joku käyttää maskia, tai jos joku on ottanut rokotuksi, älkää äänestäkö. Niin sitä mä en ymmärrä, sitten ruvetaan tällään sitten sanoa, että älkää äänestäkö jotain tällään, niin joka se oma valinta, ketä äänestää, ja näin se menee, että maskilla tai ilman, näin se on, että näin, että tää on mennyt vähän sitten. Nyt on kauhean riita. Ja sitten jotkut tietysti, ketkä käyttää maskia, niin onhan nekin sitten tietysti, nekin on tehnyt tätä, että ne sitten rupeaa hirveästi vihaseen jotain sanoo, huutelee ja muuta vastaavaa. Tämä on tämmöistä riitaa toisen puolen, mutta meikäläinen, vaikka mä käytän maskia, enkä rokoteta ota, niin mä en jaksa mitään ruveta riiteleen tommoisista asioista. Nykyään aika paljon riidellään ihan pienistäkin asioista. Esim. Vaikka, että miten laitetaan toi juusto ja makkara, niin miten päin, kummin päin ne laitetaan. Niistäkin voi olla, että tulla hirveät sanaharkat. Jostain pienistä asioistakin ihmiset riitelee. Ja en mä ymmärrä semmoisia asioita, että minä mä en aika jaksa semmoisia rupea vaivautua semmoisen asioiden tai jontekin asioiden kanssa ruveta hirveästi vänkkään, että me on nyt koittaa olla tässä niinku rennosti. Kyllähän välillä meikäläisikin videoita tulee jotain viestiä ja vänketä jostain tietysti, että eikö sä edes kommentoida sitten. Turhaa semmosia edes kommentoida sitten, jos joku koittaa siitä riidan saada aikaiseksi jostain pienestäkin asiasta, niin ei vaan jaksa sitten vaivautua semmoisen asian kanssa. Näin on. Ja tosiaan nyt mä pakko oli tulla täältä sisältä. Löysin tämmösen sisäpaikan. Onko tää tämmönen, missä vaihdetaan uimavaatteet ja silleen lähdetään uimaan, kun tää on rannalla. Niin tossa tuulee jonkun verran, niin mä ajattelin tähän, että mulla on nyt ongelmia toisen kännykän kanssa. Siinä on vaan akku taitaa olla paskana, että kun kävi silleen, että eilen mä sammutin puheen, mä ajattelin, että nyt mä lataan sen nopeammin sen kännykän. Mä latasin sen täyteen 100%. Sitten se ei käynnisty enää. Se meni jonkun aikaa illalla, sitten sain sen. Mä laitoin sen uudestaan lataus. Sitten se näytti, että se on 0%, niin taitaa se akku paskana. Siihen pitäisi vaihtaa uusi akku. Että. Ja tässä on uudessa puhelimessa, mikä tää on, OnePlus vai mikä tää on. Niin tässä on, ei saa auksilla. Mä saan erillismikki, että mä en tiedä, onko semmoisia Bluetooth-mikkiä, saisiko tohon jonkun. Sinänsä on vähän jännä, että miten se toki. En tiedä, miten saisi siihen joku, että tässä on vähän semmonenkin ongelma, että ne voi Bluetooth-mikit maksaakin paljon sitten, että niillä voi olla hintaa enemmän, että yleensä auksilla mulla on tossa noin toissa puhelimessa. Tääkin on ihan hyvä puhelin, mutta tähän pitäisi akku vaihtaa. Onko tää Samsung Note 9? Note 9 taisi olla. Akku pitäisi kyllä, että paljonkohan semmonen akun vaihtaminen maksaa, en tiedä. Kun tätä ei itse pysty, kun tää on tämmönen kiinteä. Tää on taas tämmöstä. Mut joo. Vähän aihe muuttunut näköjään videolla, mutta joo, se oli toi just. Et mulle on ihan sama, että mitä toiset tekee. No, käyttäkää maskia jos haluaa, ettei siinä mitään. Että jos haluaa käyttää, niin sekin vähän erilainen, mistä syystä sitten käyttää joku. Tuoko se turvaa tai jotain vastaan. Jollakin voi olla poliittisia aiheita.
kaikki poliitikot melkein käyttää maskeja, niin en tiedä onko siinäkin aiheessa, mutta menee ja tiedä. Minä en näistäkään kaikkea, mutta en mä nyt silleen, en mä suutahdas jollakin on maski tossa. Sanotaanko näin, että ei ainakaan, jos on paha hajoinen hengitys, niin ei ainakaan se hengitys haise sitten. No meikäläisellä taitaa olla, mutta sen takia mä syönkin sisupastilleen, niin henki haisee vähän paremmalle. Mutta on siinä kai, mä ainakin kuullut, että vähän haittojakin siinä aika paljon siinä koronamaskin käyttämisessä. Että jos useasti käyttää joka puolella, niin siinä kai haittoja on, mutta meikä ei käytä semmosia, kun ei muutenkaan. No en mä muutenkaan, tulee paljon raikasta ilmaa, että Suomessa ei tarvitse oikeastaan silleen maskia käyttää, kun täällä on raikas ilma ja hyvä ilma onkin. Ei siihen täällä arvota maskeja käyttää sinänsä. Siihen kyllä silleen ymmärrät ihmiset, jotkut suuttuu semmoista, mutta ei silleen, ei mua silleen haittaisi joku vier, tuossa menee tuonne joku maskin kanssa, niin en mä sitä nyt rupea hirveästi kylittää pörkeen. Ota se maski helvettiin, saatan. Tai sitten jos on jotkut on sitten taas semmoisia, jos ne käyttää maskeja, mitä vittua sulle ei ole maskia, saatan. Ja voi olla jotkut semmoisia, että tulee turpiin vetää, jos sulle ei ole maskia. Niin sekin menee yli. Se on just tämmöistä, kun asiat menee yli, että en mä semmoista kyllä kannata kunnioita semmoista. Se on jokaisen oma valintahan siellä. Ainakin pitäisi olla vapaassa maassa valinta. Tietysti jos on jotain laitonta, sitten sit on eri asia sitten. Sitä ei pidä, mutta eihän toi kai mun tietäkseni ole laitonta maskia käyttää, vai en tiedä. Miten se on? Onko julkisella paikalla? Onko se laitonta? En tiedä. Sitä en ihan tarkkaan tiedä, mutta sitten on tääkin aika jännä. Mä jossain, kun kerran Alkossa kävin, niin jossain luki, että sun pitää sitä maskia ottaa pois. Jos... Kato, eihän sua tunnistaa, jos on vaikka alaikäinen, niin kun jos näyttää vaan henkkarit, niin hän voi olla joku toisen henkkarit. Sitä, sekin, että siellä Alkossa pitää nostaa. Sitten ottaa pois se maski, näin, niin eihän silloinkaan mitä syötyä siitä sitten, jos se oikeasti se maski auttaisi, niin siinähän se nyt sitten se virus leviäisi kumminkin, että on nämä hassuja juttuja kyllä. Onhan tämä vähän, niin kyllähän tämä ihan selvähän tämä on, että tämähän on rahastus, tuohon tekee isoa rahaa tätä. Jotkut saa hyvin rahaa niistä maskeista ja kyllä joku tekee bisnestä näillä kyllä. Tällä niin sanotulla koronalla. Koronalla tehdään bisnestä ja muuta vastaavaa kyllä, että saatu aikaa. Että näin on. Joo, tuli tämmönen video tehtyä. En mä tiedä, tuliko tässä kauhean hyvä, kun ei ole tässä taas reenaa nyt, kun selvinpäin niin kokeilin jotain väsätä. Enää mitään. En mä mikään ammattilainen ole, mutta koitan jotain tehdä välillä sitten, kun tulee mieleen, niin tälläin, niin saa jotain vähän. Reeniähän tää vaatii kyllä, ei tässä mitään ammattilaisia olla ikinä oltukaan. Ja nyt kun selvinpäin hommia tekee, niin pitää vaan saada se rohkeus ruveta puhua jostain ja tehdä videoita. Ja joo. Joo, vielä tähän loppuun vielä semmosen sanoa, että kuunnelkaa sitä sydäntä. Jos tulee sille mieleen, että et sä halua käyttää sitä maskia, jos vaikka maskia käytät, niin tuleekin semmoinen fiilis, että en mä halus käyttää, mutta kun toisekin käyttää ja sitten näin, että sitten joku voi pelätäkin, että näin just, että joku suuttuu, jos ei ole enää kaveri, jos sä et käytä maskia, kun kaikki käyttää, niin kato sydäntä ja mieti sitten, että ei ruveta ainakaan kuuntelemaan. Kuuntelet ittees. Oma päätös. Näin se on. Sen mä nyt haluan sanoa sitten, jos jollakin on esim. Tämmönen, jos maskia käyttää ja sitten on vähän miettii, että käyttäisikö vai eikö, mutta en mä viitti, kun muutkin käyttää, että kun kaverit käyttää, että suuttuu se. Ei se. Pitää se oma päätös aina. Monestikin näin, että ei ruveta liikaa kuuntelemaan ihmisiä, vaan se oma pitää sen oman pään. Välillä pitää, totta kai hyvä välillä kuunnella jotain ihmisiä, että jossain tulee jotain viksua juttua, niin miettiä asioita, mutta sitten loppujen lopuksi tekee itse sen päätöksen, mitä tekee. Näin se vaan menee näissä monissakin asioissa. Tämä oli tämmöinen loppukevennys, mutta ei mitään.
tämmönen. Kiitos ja näkemiin. Kaikille hyvää, toivottavasti ei kukaan suhuttunut. Nyt suuttu varmaan joku videosta, mutta... No, teinpähän video. Suuttukoon joku, mutta... Ei, tulipahan tehtyä sitten. Ei siinä mitään. Morjens!